ei huomannut hyödyntää. Ole hiljaa, ole hiljaa. Mitä se nyt hyödyntää? Mä valotan sen, että... Lupaa myönnä. Näkyy, olisin, oi siellä bossi, siellä bossi, siellä bossi, siellä on... Tää ampuu seinän läpi. Mitä pikkaa ataa slow peak? Onneks, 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 onneks Joona ei ollu joka vaikka hiljaa. Ole hiljaa! Ei se käveli sinne.